Heidi Järdi tässä hei. Nyt näytän kuinka voit luoda ryhmän Contact Manageriin. Kirjaudu omaan back-officeen antamalla käyttäjätunnus ja salasana. Mikäli haluat käyttää autoresponderia tiettyyn kampanjaan tai haluat kerätä tiettyjä liidejä lead capture pageilla tai haluat laittaa allekirjoitussivustolle contact formin, jokaiselle erilliselle ryhmällesi, mistä haluat kerätä yhteystietoja tai liidejä, tulee luoda oma kansio. Ja nyt näytän kuinka yksinkertaista on luoda tänne iVauviin Contact Manageriin kansio. Mene File Library, mene Account Info ja sieltä Contact Manager. Ja ryhmän luominen tapahtuu siten, että painat Add Group, annat ryhmälle nimen, esimerkiksi kevätkampanja ja vaikka yksi, ihan mitä vaan. Ja sen jälkeen tallennat sen. Nyt kun käytät tätä kevätkampanja 1 kansiota, kaikki kontaktit, liidit, mitkä olet laittanut tähän kansioon, keräytyvät samaan yhteystietoluetteloon. Näin helppo se oli.